Tosiaan mä pistin nyt tähän PVC:n tän tarvikevalon takaisin ja kun mä laitoin noin pitkät valot nyt toimin, kun mä en tajunnut, että siinä olisi pitkätkin valot. Ja mä laitoin tähän nyt laillisen peiliin ja tanko on vähän eri kulmassa. Täällä on tänään erittäin liukasta, kun aamulla oli nolla kelit, niin nyt kun on pieni pakkanen, niin tiet ihan jäässä. Joo. Mutta oikeesti niinku mulla on pyydetty ihan hemmetisti motovlogeja. Ja oikeastaan mä tykkään siitä, että mulla saitte pyydetty motovlogeja, kun motovlogeja on ihan kiva tehdä, kun se on kiva, kun saa keskustella ihmisten kanssa asioista. Joo. Ja tosiaan mä heti sanoin tähän alkuun, että niitä aiheita täytyy tai saa ehdottaa niin paljon, kun että ehdottakaa huonekin aiheet, niin mä yritän joka päivä uppoa videoa. Ja mä halusin tehdä aika paljon motologeja, koska niitä just pyydetään aika paljon ja silleen, mut kun en mä oikein jaksa tehdä niitä, kun ei oo välttämättä mitään aihetta. Ja nyt mulla annettiin tälle kerralle aiheeksi, että aja jonnekin ja polta kumia. Mä en nyt tiedä, että voiko sitä sanoa nyt ihan aiheeksi, mutta nyt lähtee muuten mopo alta. Ui juma. Onneksi oli edes sanastu juma, tää on ihan jäässä tää paikka. Kun mä kytkin pitkän valon käyttöä, niin voisko mulla olla joku piuha siinä vähän huonosti tai jotain, kun tää täällä vähän pätkii, tai siis mulla on joku virtalukon piuha löysällä. Koska mulla on ennenkin ollut jotain piuhoja huonosti, niin se on tehnyt vähän samaa. Ui juma. Täällä on oikeesti pikkasen liukasta. Tää on vähän laitonta mennä tätä kävelytieltä pitkin, mutta eihän oo ainakaan niin paljon jäätä. Ja vitsi kun mä huudan vieläkin, vaikka mun ei tarttis huutaa enää. On tosi kiva, että laitoin tän pitkän valon toimintaan, kun nykyään näkeekin jotain. Kyllä tää on nyt kiva, kun PV:ssä nyt alkaa olemaan silleen, että nyt alkaa vähän niinku kaikki toimiin, että mä ajattelin, että jos laittais ehkä jostain hommais vakioputke ja sit uudet sähköt, niin te ostaisi ihan uudet sähköt ja sitten käytettynä jostain putke. Saa kaupata vakioputkiin huonokuntoistakin, jos on. Mulla on tää mun setti, kun on 50cc Power Plus ja 16mm kentse ja Power Filteri, niin kyllä tää täällä setillä olisi vakioputkeli ihan kiva ja ei tarvitse kuumotella, kun ei toi Gianelli ole kovinkaan hyväksytty putki, niin mut tietenkin kesällä, kun tulee 80cc kiinni, niin kyllä mä sit pidän Gianelli. Mä ajattelin, että mä voisin nyt tästä jouluna ehkä mitä mä toivoisin joululahjaksi, niin just toi Duron nastarenkaa. Sit uuden sähkösarja. Sit mä voisin toivoa ehkä vakio tango vielä. Ja sit ehkä 80cc. Tai mulla olisi yks 80cc, se olisiko se ehkä 1000 tai 2 tonnia ajettu, mutta tarvitsi se uuden männän renkaa. Et vois ostaa vaan uuden männän, kun mäntä on 12€. Mut ei sitä nyt talvella tarvitse, mut kesällä kun mennään maaseudulle mökille, niin sit vois olla 80cc ihan kiva. Ja nyt on liukasta. Ui juma! Lähti perä täydellisesti melkein alta. Taas.
No, kun mä sain elokuussa 2016 vastaan kortin, niin ei oo vielä yhtään talveja takana, niin se on eka talvi, kun ajan mopolla, niin on tää vielä vähän harjoittelu, ettei vedä ympäri. On se kyllä hassu, kun ei täällä talvella oikeesti näy paljon mopoja. Mä en muuten sit tiedä, että mitä täällä nyt oikeastaan välillä näkyy, kun mä ajan täällä offroad. Mulla on muuten käytössä nytten toi Super Viev, kun mä ajattelin, että... Ui. Ui juma, siinä oli hemmetin iso vesilätäkkö, nyt on kengän märkä. Tossa oli ui juma, mä ajoin vesilätäkkö, voi helvet. Nyt on sitten kenkä ihan märkänä. No voi juma. Saatiin taas kiva kohtaus tähän motovlogiin. Niin olin sanomassa, että mulla on tosiaan nyt toi GoProssa 720p 60fps superviä päällä, kun mä ajattelin, että voisi olla kivempi välillä vähän vaihtelua, kun näkee vähän isomman alueen. Ja teen nyt kun liukkaalla, jos lähtee lintassa, niin voi näkyä paremmin superviävillä. Tai sitten siellä laajakuvalla tai mikä onkaan. Niin. Eli isoilla teillä ei ole niin paljon jäätä. Tässä on se riski vaan, että jos ajaa vähän lujempaa, niin se onkin jäätä, niin sitten se lähtee alta. Mä tiedän muuten kiva reitti, minne vois mennä. No se auto tulikin sieltä. Näytti, että se olisi kääntynyt. Kiva jakso tästä tuli, kun ajoi vesilammikkoja melkein auto alle. Nopeasti kun vilkasin, niin näytti, että se olisi lähtenyt siitä. Mutta ihme, että se... Tai näytti siitä nopeasti, kun vilkasin, että se olisi... kääntynyt. Ihme, ettei töötänny. Mistäs me nyt puhuttas? Kyllä tää on silleen vähän... Tai tää on mopolla on kiva ajaa talvella silleen, kun tää on aika chillii tai silleen. Tietenkin nyt on vaan ihan vähän pakkasta, kun pari astet varmaan, niin ei oo silleen kylmä. Mut kyllä tohon taaksekin sen astorengas olisi kiva, että... Ei menis lintassa sit niin hyvin, mutta... On se vähän silleen, kun täytyy vähän aika paljon pelätä, että sit kun vetää niinku liikenneympyrää, niin... Mulle just joku sano kommenteissa, että se veti, oliks se derpillä, veti 360 tuolla liikenneympyrässä. Ainakin mä luulen, että se tarvittiin sitä, että se ehti lipat, mutta ehkä se veti vaan tätä niinku yhden kierroksen tai silleen. Tää on muuten kiva, kun mä ajan vasen jalka maassa koko ajan, niin... Varmaan kiva, kun on kohtori eikä toisen kengän pohjassa. Ihan ei keulatreeniä pysty vielä. Vähän liukasta. Jos poliisi tulee antaa sakot siitä, että mä peleetään, mä voin sanoa vaan, että mä jäin jumiin tähän, kun
Sitä ei kameras näy, mutta tässä on vaan tällainen niinku sentin paksunen jääkerros tässä. No niin, pitikö tässä videossa polttaa kumia? Eihän siellä ole vaihetta sisällä. Tää on vähän hyvä burnata täällä, kun pelkkää jäätä. Se oli burnis. Pitäis hommaa tähän mittari, kun tää on aika laita, kun ei tässä on mittaria. Ja mieluiten vielä toimiva mittari. Orkkismittari on käytettynäkin suht kallis ja Sigma pitäis pistää. Tai ei, kun Sigman kopio, niin olisi halvempi. On kyllä vähän silleen, kun tänään on nyt 5. päivä, kun mä kuvaan tätä, mutta mä julkaisen tän nyt sitten huomenna, eli 6. päivä, Suomen itsenäisyyspäivä, niin kyllä hyvää syntymäpäivää Suomi 99V. Joo. Tässä kun oikeesti alkaa miettiä vähän, että mitä toivois jouluna, niin mitä ootte ajatellut toivoa, että toivotteko peussiin viripyttyä vai uutta kaasaria vai mitä te toivotte? No, itse varmaan toivon joko ihan tollaseen digikameran, millä saa kuvia videoon, niin saa hyvät matskut miitistä ja tallevideoihinkin vähän laatua. Tai sitten mä toivoisin GoProon tai muun action kameraa. Tai sitten mä toivon PVn osia, mä en tiedä vielä. Mulla on nyt toimiva GoPro, mutta se olisi kivempi semmonen, että olisi näyttö ja saisi mikin. Ja mulla itse asiassa on sellainen erillinen näyttö, mä en muista mistä mä sen sain. Mut se käy GoPro 3 ja 4, mutta ei vaan oo kumpaakaan niistä. Voi hemmetti, takana ei oo yhtään autoa, niin tietääkö näillä ikinevalot, että mä oon täällä? Hyvä. Oikeastaan se oli kiva, ettei takaa tuu ketään, kun joutuu vetää aika hitaasti nää käännökset. Mut joo. Tällainen video tällä kertaa ja jättäkää kommentteihin aiheita ja muita videoehdotuksia ja niin. Ja kiitos kun katsoit ja nähdään ensi videossa. Se on ensi kertaa. Moi moi.